Työskentelen tuotekehittäjänä Vaasanilla. Uusien tuotteiden kehittäminen on testaamista ja kokeilua. Työajastani yli puolet kuluu leipomossa, vaikka toimistotyötäkin on. Kun aloitamme uuden tuotteen, vaikkapa paahtoleivän kehittämisen, teemme aluksi pieniä taikinoita koeleipomossamme ja hiomme leivän makua ja rakennetta. Kun olemme tyytyväisiä, siirrymme testaamaan valmistusta isommalle linjastolle. Innostuin leipomisesta kesätöissä pikkuleipomossa 14-vuotiaana. Lukion jälkeen menin ammattikorkeakouluun opiskelemaan elintarvikealaa ja valmistumisen jälkeen pääsin Vaasanille töihin. Aloitin koeleipurina ja matkan varrella vastuita on tullut lisää. Vieläkin jaksan välillä yllättyä, miten haastavaa leipominen voi olla. Hiiva on elävä raaka-aine. Se tekee työstä kiinnostavaa, koska hiiva ei aina käyttäydy sillä tavalla kuin odotetaan. Kivoimpia onnistumisen hetkiä ovat ne, kun saadaan uutuustuote onnistuneesti kauppojen hyllyihin.